koska kesähelteet on nyt ö, joidenkin mielestä vihdoin, joidenkin mielestä minun mielestäni ö, ikävä kyllä jo tosiasia, niin syödä lisää jäätelöä. Mä en oo koskaan syönyt Ben Jerry's jäätelöä. Ö, mä tiedän, että yksi syy, minkä takia niiden on niin ekstremejä, johtuu siitä, että jompi kumpi. Mä en muista, onko se Ben vai Jerry jumala kummalla niistä ei ole hajuaistia. Ja sen takia sen makuvalinnat on, mitä on. Mulla ei ole hajuaistia, joten periaatteessa tämän pitäisi toimia tosi hyvin. Nämä maksaa ihan saakelisti. Sen takia tämä on oikein erityinen ää, piin tai aiheinen ä, törsäys, että minä... Ää, minä tällaisen hommasin. Tässä on lehmä, joka sanoo, että, että se spuunaa sisällä, mutta minä, minä varustauduin oikean kokoisella ää, lusikalla. ja Mitä tahansa jäätelövalmistajat sanoakin, tämä ei ole lusikka. Tämä on puu levy Okei, toimii hätätapauksessa. Se ei ole lusikka. Se on lähempänä veistä. Um, niin, tosiaan. Tämä on Cinnamon Buns, eli, eli tota, mikä se on? se on uh, karamelli ice cream, eli siis hetkinen karamelli on... mitä se on suomeksi? Toffeeta tai sitä Um, hetkinen, Miksi sitä sanotaan Suom suomalaisissa jäätelöissä? Um, jotain kyllä te tiedätte mitä se on. Uh, ja. Ja ko ei korvapuusti, vaan hetkinen mitä se on. Nyt ei mene hyvin. Mä luen tän englanniksi. Uh, caramel ice cream with a cinnamon swirl and chunks of cinnamon bundo. Eli täällä on korvapuusti taikinaa ja terveellistä tää on jompi kuin on, niillä on ollut aika paljon sydänvaivoja sen takia, koska se on syönyt liikaa jäätilö. Joten terveellistä on. Tältä se näyttää itse asiassa yllättävän pliisulta siihen nähden, ää, mitä se lupaa. Mutta miltä se maistuu? Ähm... Um. <coughs> Okei. Okay. <coughs> <coughs> äh. Se maistuu aika makeelta. Ja tuolla näkyy vähän se... Cinnamon swirl. Se täytyy sanoa, että tämä maistuu kyllä todellakin korvapuustilta. Raalta korvapuustilta. Mikä ei sinänsä ole paha asia. Näillähän on niitä raaka keksitaikina tai piparitaikina jäätelöitäkin kyllä, että sinänsä se ei ole, se ei ole yllätys. Mutta Jos muuten sanotaan suomeksi karamellikermajäätelöä, mutta kyllähän silloin suomeksi joku toinen nimi. Mutta joo, äh. kanelikastiketta 11 prosenttia ja kanelipulla taikinan paloja, se tarkoittaa korvapuusti. Äh, korvapuusti taikinan paloja Mä en ole vielä taikina palaan osunut. Ainakaan hei, nyt mä löysin yhden kokeillaan. Siellä on tuommoinen, näkyyköhän se, joo, tuommoinen klöhmele. Nyt itse asiassa kun siihen tottuu, niin ei se ole enää niin yliärsykkeellistä. Se ensimmäinen, ensimmäinen maistamus oli, sanotaan, että se oli semmoinen hyökkäys aisteille, että en, en ihan osannut odottaa, Täytyy sanoa, että kyllä mä ehkä... Mä siis tykkään makeista jutuista, sen takia mä tein Tää on liian makeeta, kyllä mä sen syön. Äh, mutta en ihan ehkä tätä... ...maailmanlaajuista suosiota... Jenkisuosi suosi on kyllä... jenki on törkeen makeita. Mä oon joskus jotain... Äh, silloin Suomessa ei vielä ollut äh, tota... Starbucksia, mutta kaupasta sai jotain Starbucks-juomia ja muista, että nekin oli aivan hysteerisiä. Aivan käsittämätöntä, kuinka makeita ne oli. Ähm, mutta täytyy sanoa, kyllä ehkä suomalainen jäätelö toimii mun makuun paremmin. Tää on tällaista niin kuin, sanotaan, että ei sitä kaipaisi yhtään tämän enempää. Niitähän myydään sellaisissa isoissakin ää, systeemeissä. Ö, mutta jos se kaikki on näin makeita, niin se on kyllä, joo. Tämä menee enemmän niin kuin, tämä menee enemmän sellaisen leivosasteelle kuin mässy- tai normaali jäätelöasteelle. Mutta jos tykkää semmosesta, niin hei! Sitten on, ja mä tykkään, tykkään korvapuusteista ja täytyy sanoa, että Hyvinkin yllättävää, kuinka paljon se maistuu korvapuustilta, että, että siitä kai ei voi valittaa. Tai no voi, kaikesta voi valittaa, mutta en mä valita.